coughing up that hit of my little Britney, make it. You push me harder, I'll do the same. Boy, I wanna feel ya in every way. Muodossa, että unohdin äidenpestä meikit, niin tänään ei tarvitse meikata. Minkälainen sää siellä on tänään? Jos tänään ei paista aurinko, niin Britney kuolee. Voi vittu! Pitikin herätä. No, ei auta muuta kuin me... Ai niin! Onkohan se vanha luuska jo herännyt? Jaa! Roma. Yksikin tuttu keitti vanhoihin puruihin kahvin, niin sai kofeiinisyövän. Täysi pannu vaan, hyvä siitä tulee. Amma, fuck way! Ihana aamu. Tää kahvi näyttää hirveämmältä kuin Britney make it. Oo, ihana kahvi, jos on varmaan syövän tästä. Ai niin, ja jos joku ihmettelee, että kuka tätä videota kuvaa, niin minä olen niin vaikutusvaltainen somepersona, että minulla on oma videokuvaaja. Se maksaa. Tai tarkalleen ottaen Britney maksaa, koska minä maksan kameramiehen palkan Britneyn luottokortilla. Oo, ihanaa kahvia. Minä rakastan kahvia. Mutta tiedättekö te, mitä minä rakastan vielä enemmän kuin kahvia? Arvostella muiden tubettajien rumia lemmikki-instatilejä. Tässä on ensimmäinen esimerkki, nämä s**tellan rakit. Minä vihaan näitä. Minun instatilillani on paljon hienompia kuvia. Ja nämä perkeleen katit vievät kaiken huomion minulta. Mitäs s**tua, miksi Britney seuraa tätä? Ja tälläkin s**tellan rakilla on mukaan näin paljon tilaa ja voi s**tellan s**tellan. No niin, nyt rauhoitutaan. Minä olen Proud, Independent, Pink Furby. Ja minua ei voisi vähempää kiinnostaa tuollaiset Nobody Instagram-tilit. Oh, I'm so fucking pretty. Kuka kehtaa pimpottaa tähän aikaan aamusta? Niin? Kyllä. Hän on vielä nukkumassa. Mutta minä voin allekirjoittaa sen. Miten niin muka? Anna tänne se paketti. Minä allekirjoitan sen. Miten niin ei ole käsiä? Turpa kiinni. Satanan lähetetään nyt kyseenalaisemmat, asunko minä täällä vai en? Mitäs tämä nyt on? Vai niin? Mitäs minun meikkini ovat? Kyllä Britney saa aina meikkejä, mutta minä en saa ikinä mitään. Minä nyt avaan tämän, minua voisi vähempää kiinnostaa. Pois edestä! Mitä hittoa? Näin vähän! Sitten pöllin tästä yhden huulipunan. Minäpä en tarvitse mitään oletkaunis.fi-lähetyksiä, koska Jeffree Star lähettää suoraan minulle meikkejä. Minä olen Jeffreyn kummilapsi. Olipa rankka aamu. Nyt on enää yksi asia tehtävänä. Pitää herättää Britney. Bye, bitch! Tyttö kommentoi, että tää on lapsellinen lelukanava. Niin... Repi sen tytön pään irti! I love my life. Käy! Vitu rankka.